Morjens ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa vähän availen mun tän kevään muuttuneita ja sellaisia suunnitelmia, jotka toistaiseksi vielä pitää. Tässä on sen verran paljon tapahtunut yllätyksiä, että ajattelin nyt tehdä tällaisen videon, kertoo vähän minkälaisia ajatuksia nämä muutokset on mun mielessä saaneet aikaiseksi. Mut hei, ihan ensimmäiseksi otetaan pikkusen kahvia ja ensin vielä desinfioidaan kädet, kun tää aika on tällaista. Näin luonnossakin on syytä pitää huolta siitä, että kädet on puhtaana. Mulla on aina pari potelia käsidesiä tuolla kamerarepussa. Mut tosissaan kahvia. Ah, taivaallista. Niin, ajattelin kertoa näistä mun tän kevään suunnitelmista. Ensinnäkin mä oon tullut Teijon kansallispuistoon Sahajärven rantaa ja ajattelin, että tässä on ihan mukava nauttia aamupäiväkahvit. Mä oon ollut kuvaamassa 5:stä saakka, eli ennen auringon nousua kävin kuvaamassa pikkusen aamun matalissa valoissa vähän lokkeja ja sitten tuli aika mukava tämmönen rusakkotilannekin vielä siihen. Kun saadaan koneelle kuvat, niin sitten nähdään, että onks niistä mihinkään. Niistä mun suunnitelmista. Mä oon oikeastaan koko kevään suunnitellut erilaisia retkiä, tai oikeastaan talven suunnitellut erilaisia retkiä tämän kevään osalta. Ja nyt kun tämä koronatilanne on tullut meille Suomeenkin akuutiksi ongelmaksi, niin näistä mun suunnitelmista ainakin ensimmäiset on nyt peruuntuneet. Tai oikeastaan se oikea sana, mitä mä haluan käyttää, on siirtyneet. Luontokuvaus on sillä tavalla hyvä harrastus, että tässä aina voi uudelleen ja uudelleen yrittää samoja juttuja. Ja tällä kertaa tosissaan minusta riippumattomista syistä nämä ideat ja ajatukset on nyt siirtyneet. Tosissaan viime viikonloppuna mun piti olla elämäni ensimmäisen kerran Kuhmossa kuvaamassa suurpetoja, lähinnä ahmaa. Ja sit jos olisi käynyt ihan hirveä tuuri, niin olisi voinut onnistua myöskin kuvata sutta. No, se peruuntui tosissaan tämän koronajutun myötä. Eikä mun huonoa fiilistä kyllä parantanut se, kun kojun ylläpitäjä Pekosen Niko laittoi mulle tiistaina sitten kuvia viime viikon lopulta ja siellä oli ollut tilanteita ja ennen kaikkea myös susi oli näkynyt. Pikkusen sieppas. Mutta ajatukset on sellaiset, että heti lähden kun on mahdollista, niin lähden kyllä kuvaamaan. Toivottavasti vielä ehkä tämän kevään aikana. Mä en ole koskaan ollut suurpetokojussa kuvaamassa ja se kyllä kiinnostaa. Kojukuvaaminen, tällaiset kaupalliset kojut, ne jakaa valokuvaajien ajatuksia ja mielipiteitä aika lailla. Mä oon itse ajatellut sen asian niin, että ensinnäkin näitä yrittäjiä pitää tukea. Toinen asia on se, että mulla ei ole sellaisia niin kuin
arvopohjaisia ratkaisuja tai mielipiteitä, ettenkö mä vois mennä myös kaupalliseen kojuun. On sitten lintukoju tai suurpetokoju, niin mä kyllä voin mennä kuvaamaan. No sitten mä ajattelin, että tänä keväänä pääsis pari kertaa ulkosaaristoon. Nyt näyttää siltä, että nämä ulkosaariston retket myöskin Uuttööseen tai Jurmoon tulee jäämään tuleville vuosille. Ja sille ei vaan nyt mitään voi. Tämä tilanne on sellainen. No, ei tää nyt ole pelkkää synkistelyä. Mä odotan tosi innolla, että mun uusi kuivapuku saapuu Suomeen. Mähän ostin viime elokuussa semmosen Jan-Geerin kelluvan piilokojun. Mä ehdin sen kanssa seikkailla 2-3 iltaa. Mulla on tosi hyvä paikka sille. Mut mulla ei ollut kuivapuku, vaan mulla oli kahluu saappaat ja ne on pikkusen aina riski, kun ei koskaan tiedä, miten se pohja sitten oikein syvenee tai tuleeko jotain yllätyksiä, niin parempi olla kuivapuku. No kun se kuivapuku saapuu Suomeen, niin sit alkaa meikäläisen kelluvan piilokojun kausi ihan saman tien. Ja se onkin varmaan tän kevään se juttu. Mä tuun kuvaamaan toivottavasti paljon ja usein kojusta. Ja toki mä tuun tekemään sit videoita näistä retkistä. Olis makeeta sana drone-kuvaa, mut mulla ei oo dronea, mut olis makeeta jos olis, niin ottaa sieltä lammen yltä, kun mä oon siellä keskellä lampea sen piilokojun kanssa. Ehkä joskus. Mut sit tosissaan mulla on vielä haaveena, että mä tulen toteuttaa mun oikeastaan aika pitkäaikaisen haaveen. Mä oon anonut ja saanut työpaikalta lomaa kesäkuun alkuun 10 päivää. Ja mun ajatukseni oli, että mä painan suoraan Pohjois-Lappiin ja nimenomaan suoraan aivan sinne pohjoiseen. Ja sielläkin vähän ton kelluvan piilokojun kanssa oli tarkoitus, tai on haaveena, että et kuvaisin niillä pienillä tunturilammilla. Siellä on lapisirriä, vesipääskyy, ehkä punakuiria, kaikkea mukavaa ja eksoottista lajistoa kuvattavissa. Mä oon ollut pari kertaa ja en koskaan siis kelluvasta kojusta, mutta oon ollut pari kertaa niillä paikoilla kuvaamassa ja mä oon ihan varma, että sieltä saisi ihan hyvää kuvamateriaalia kaiken kaikkiaan. Tietenkin tunturikihut kiinnostaa, niitä on kiva kuvata ja sitten se varsinainen haave on se, että mä menen sinne Varangille. Mä oon ollut 2 kertaa Varangilla kuvaamassa, mutta tällä kertaa oli tarkoitus mennä kesän huippuvaloissa vielä sillä tavalla, kun on lunta. Lunta, niin saa lintujen siiven alapinnoille makeita valoja, kun on kovat valot, paljon valoa. Ja sitten se heijastuu sieltä lumesta siipien alapinnoille, niin se on aika jees. Eikä jees kaiken kaikkiaan. Mut nyt on tietenkin jännitys siitä, että aukeeko raja, pääseekö Norjan puolelle ylipäätänsä. No, mä oon tässä nyt mietiskellyt, että mitä jos ei sitten raja aukea, niin mitä sitten tehdään. No jos ylipäätänsä pääsen retkelle, niin mä lähden joka tapauksessa sinne. Ja sit mä vaan muutan sitä suunnitelmaa, että Norja jää tuleville vuosille ja pyörin sitten siellä Pohjois-Lapissa sekä päässä että käsivarressa. Ja todennäköisesti käsivarteen sit satsaisin
tässä tapauksessa ne päivät, jotka mä olin ajatellut olla siellä Varangilla. No, tilanne elää, niin ei vielä voi tehdä mitään suuria muutoksia, koska ei ole mitään tarvetta tehdä suuria muutoksia. Odotetaan nyt, miten tämä koronatilanne etenee. Mutta siis joo, mä uskon, että aika monen valokuvaajan suunnitelmat on mennyt tämän kevään osalta pikkusen uusiksi. Mutta ei se sitä tarkoita, etteikö kuvattavaa riittäisi. Nyt täytyy vaan ajatella asioita uudella tavalla. Ja niin mäkin teen tuolta tässä tapauksessa. Mutta tässä nyt tämmöiset päällimmäiset ajatukset, mitä on tälle kanavalle tulossa. Eli mä uskon, että seuraavissa videoissa kellukojuhommat lähtee käyntiin ja se on kyllä sen verran eksoottis touhuu, että ehkä se on teidän katsojienkin kannalta ihan mielenkiintoista seurattavaa. Mutta laita hei kommentteja tai kysymyksiä tonne alle. Mä vastaan niihin ilomielin aina. Ja Facebookista löytyy tosissaan se luontovalokuvaaja Kalle Larsson sivu. Jos tykkäät seurailla mun kuvia, niin käy tykkäämässä sivusta. Ja sitten Instasta löytyy toki. Ja pitemmittä puhetta, hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Mä otan nyt toisen kupin kahvia. Ja seuraava video. Moikka!